Me ollaan täällä Krapilla. Me tultiin viettämään 1-vuotiskihlajaispäivää ja luvassa on kaikkea ihanaa. Lähdetään sitten katselemaan vähän, miltä rantatie näyttää. Nyt olisi päivän paketissa, niin mikä sun mielestä oli tänään parasta? No kyllä mun mielestä ehkä se keikka. Keikka oli kyllä tosi kuva, mutta kyllä se savusauna, se kyllä kruunasi tämän koko homman.